No ei se varmasti helppo tule olemaan, että kaveri on hävinnyt vielä tällä kaudella yhtään matsia. Kyllä saadaan pelata parasta peliä, voitetaan, mutta niin mä aion kyllä tehdä. Joo, samaa mieltä, että onko se tainnut kaksi erää hävitä, että on se aika vähän sillä, on tässä nyt kuitenkin pelejä ja ollut jonkin verran. Mutta kärkipään kamppailu tosiaan ja pistetään parasta, mitä saadaan. Likoon laitettu tietty pitkä matkustus ja silleen, mutta koitetaan olla heti hereillä peli alussa. Joo, tiukka vääntö varmaan tulossa ja ihmettelen, jos ei viitteen ja pelata. Se on ihan siitä kiinni, että pitää olla oma pelikuosissa. En usko, että helpolla pisteitä irtoaa Kyvjärvellä. Joo, aika kiivas peli on varmasti tulossa. Veikkaan, että on paljon tunteita siellä pelissä ja kovia tuuletuksia on tulossa. Saa nähdä, onko Stefalla taas toi kukkotuuletus tällä kertaa sitten mukana vai mitä mahtaa tehdä. Ja henkilökohtaisesti jännitän sitä, että onko Saaremaa on niin hauskas kuinka paljon. Sen haluan kyllä nähdä.